Sä katot Stara.fi-podcastia, me ollaan kymppilinja. Stay tuned. Moi, tässä Jenni Vartiainen. Katsot Staraa juuri nyt. Moi, tässä on Elastinen ja sä katsot Staraa silmä kovana. Tervetuloa Staran videopodcastin pariin. Täällä eletään vielä musiikki- ja mediatunnelmissa vähän tällainen syksyinen keli itse asiassa. Ja tuolta Amarilasta itse asiassa bongasin päädin nimeltä kymppilinjaa. Moro, terve, ketä sieltä löytyy? Terve. Janne vaan, moi. Niko. Yläkerrastakin on jengiä. Sebastian. Sami. Äijät on meidän bodyguardia, että se oikeesti tässä bändissä on vain kaksi jätkää. Pakko pitää, katso, sitä ei ikin tiedä mitä tapahtuu, että on ollut niin tämä julkisuusrumpa sellaista, että sekin meillä on mukana. Mitäs kymppilinjalle näin syksyn meiningeissä? Eipä tässä. Tultiin kattelemaan Tampereen meiningit ja vedettiin tuossa Anttilassa tosiaan pikku promokeikka ja illalla ollaan New Yorkissa ja perussetti. Tultiin kattelemaan meiningit. Teillä esikoinenkin pukkasi tuossa kauppaa. Albumi nimeltä Kaupunkilapset muistaakseni. Kyllä vain. Mitäs se on sisältänyt tai sisältää? Sehän sisältää pelkkää helmeä. 15 raitaa tosiaan, sanotaanko, meidän tunteistamme. Joo. Aika henkilökohtainen levy sinänsä tekstien puolesta ja sitten semmoista vähän melodisempaa. Me ollaan haettu laulun kautta semmoista ja ei pelkästään laulu, vaan niin kun meillä on semmoisia pikkujutuissa tehty niin jonkun aina isoja juttuja, mitä ei välttämättä jokainen kuulija huomaa. Silleen, että panostettu, niin kun tehty joka biisille tyyli täyteen. Niin, näin voisi sanoa. Tosiaan just toi henkilökohtaisuuskysymys, niin se loppupeleissä tuli aika jopa melkein liiankin henkilökohtaiseksi noin biisit. Se on vähän niinku ehkä välillä tullut sellaisiakin biisejä, mitä on itse ajatellut, että uskaltaako noita takaa puhua, mutta mun mielestä se oli parempi, että puhuu sitten levyllä ja sai niinku tavallaan sellaista eloa siihen ja niinku totuutta. Se oli mun mielestä tärkeää ja se on hyvä siinä levyllä. Se on kanssa hauskaa siihen, että kun jengi puhuu silleen, että onko hirveän vaikea puhua tuommoisista henkilökohtaisista asioista, mutta loppupeleissä on kaikista helpointa puhua niistä, koska ei tarvitse keksiä mitään, ne tulee suoraan, tiedätkö? Niin. Ihan pöydältä. Niin. Kiitos anteeksi näkemiin oli viime kesän julkaistu sinkku ja se sai yllättävän hyvä vastaanoton. Muistaakseni Staraskin antoi 5.5 sillä. No olisiko ollut jopa hämärä näin. Muistikuva. Olisiko ollut jopa näin. Toivotaan, että oli näin. Taisi olla aika loistava biisi. Se kuitenkin löytyy levyltä ja paljon muutenkin samankaltaista settiä ilmeisesti. No joo, että siellä on toisaalta niin paljon erilaisia biisejä, mutta toisaalta, että kiitos anteeksi näkemiin on loppupeleissä ehkä, jos voi sanoa pehmoimmasta päästä. Että loppupeleissä toi niinku synkkyys ja tommonen niinku yllätti jopa meidät itse levyllä. Että kiitos anteeksi näkemiin, kun loppupeleissä aika positiivinen ralli, kuten onnellisempi meidän toinen sinkku, mutta loppupeleissä niinku levy löytyy oikeastaan vähän kaikille kaikkeen. Että löytyy ihan perusbängereistä niinku vähän tällaiseen rajumpaan menoon ja sitten löytyy vähän rauhallisempaa ja mä oon tyytyväinen. Levysinkkuja tuli siis jo vuosi sitten ensimmäisiä ulos ja bändi on kuitenkin perustettu jo tuossa 3 vuotta sitten 2004 Korvilla, mutta teidän oma historia tällä niinku kyseisellä alalla menee vähän pidemmälle. No joo, tuonne 2009 loppu ja 2000 vuoden alkuun sinne jonnekin nurkille. Silloin lähdettiin kokeilemaan, miksikä meistä on. Avaa vähän, onko tämä niinku, oliko tämä bändi niinku eri nimellä vai oliko kaikilla omia projekteja tai teette sitten mitä muuta? No omia projektejahan meillä on ollut niinku, tosiaan 2004 vuodesta asti oltu kymppilinjakaan niinku yhdessä tehty kaiken näköistä. Mistä ei nyt ehkä välttämättä tarvitse puhua tässä, mutta no ei kaiken näköistä. Totta kai pitää olla ylpeä siitä, mitä joskus tehnyt. Ei muuta. Totta kai, mutta tosiaan sä voit kertoa, teillä oli NF-touhut. Ja... Niin, no siis me kaksi muodostettiin tai aloitettiin semmoisella kokoonpanolla kuin NF. Ja siinä sitten tavattiin niinku kaveripiirien kautta erilaisissa tilanteissa tuli porukkaa lisää. Tässä oli kymppilinässä oli ihan alun perin 6 ihmistä, mutta sit jotenkin vaan jotain kautta niin kuin tultiin tähän tilanteeseen, että siinä on vain 4. Ja täällä jatkettiin. Ja kyllä se on, en kadu yhtään, että ihan hyvä, että menty näin. Että onneksi ei ollut ne 6, että tämä toimii parhaiten tällä tavalla. Paras ratkaisu kyllä mun mielestä se. Missä toi nimi muuten tulee? Se tulee Raitiovaunusta. Arvasin, aika yllättävää. Mm. Tuossa 3 jätkää asui kymppisporan varrella, niin siitähän se sitten tuli. Siellä kumminkin koko ajan vedettiin päivät pitkät ja käytiin hänen luonaan vaatekomeros nauhoittelemassa sun muuta kymppilaina sinne, niin siitä se sitten tuli kymppilinja. Nyt on levy siis kaupoissa ja äijät oli tosiaan nimmarikeikalla ja muuta, niin mitä syksy nyt näyttää? Kiirettä pitää vai pitääkö? No sopivasti, sanotaan näin. Sopivasti kiirettä. Totta kai aina saa olla enemmän meininkiä ja keikkoja sun muuta, mutta on ihan tyytyväinen tähän mennessä. Niin ei ole vielä palannut loppuun ainakaan. Ei vielä.
jaksaa. Ei burnout vielä iskenyt. Joo, ei. Välillä tietenkin näitä naamoja kattelee tuossa studiolla heiluja ja uutta levyä itse asiassa jo vähän kateltu tuossa sun muuta, niin kyllä se silloin tällöin palaa hihat, mutta ei mitään. Se on totta kai ihan tervettä ja tervetulluttakin välillä puhdistaa ilmaa sun muuta, että tässä kumminkin koko ajan ollaan yhdessä sun muuta ja kaiken näköistä säädetään, mutta ei tietenkään. Kyllähän me jaksataan painaa vielä nuoria miehiä. Kaikki on vasta alussa. Niin. Mahtavaa. Näin siis kymppilinen äijät Tampereella tänään ja illalla keikalla tuossa naapurissa, mutta sit kun te näette tämän matskun, niin keikka taitaa olla vähän niin kuin fair be jo siinä vaiheessa. Tampere sekos ja kaikenlaista kivaa. Niin. Aivan normaalisti. Ihan normaalisti, kuten